mikään maisteri, se ei pyhi kunnolla peräpeiliä. Sitä minä vaan, kun minä saan vissiin uuden äidin. Minä olen aika hyvä ihmiseksi. Uskotko? Uskon minä. Tässä on sinun uusi kotisi. Ruusun tuoksu, mahlan juoksu. Tulen varaamaan tilaisuuden olla läsnä heinäkuun tempauksessa. Kaka juoma iso kuppi, joukoon jauhon sokeria. Anna sille turpaanisi! Onnen katon laidassa, päämatto se on kas. Parassa on tarjoa, seitsemää sorttia. Kahve vahvi tulee.